Hyvä! Ota se Heikki, ota se! Ja tuu kainaloon, ja sun asema kane kainaloon! Liiku, liiku, liiku Heikki! Heikki liiku! 2-2 Heikki! Sait kaatopisteet! Rauhassa haet! Rauhassa haet! Paineen päähän! Rintaa vasten! Lähet tuomaan sitä jalkaa, mikä on halkissa! Rauhassa! Hyvä Heikki! Hyvä, pidä ajaa Heikki! Hyvä! Eiks prolas jalka pois sieltä? Vie! Hyvä! Pidä paino päällä Heikki, paino päällä! Anna kuristusta, käsi pois, käsi pois! Heikki sinä... Vaarista se jalka, vaarista, alkaa! Heikki johdat 4-2! Johdat kahdella! Kädestä kiinni, lähe suorista kaveri jalkaa! Lähe suorista kaveri jalkaa! Ota se pää sieltä pois! Siitä!